vastakkain ovat nyt siis joukkueet, joiden välillä on sähköä enemmän kuin vaan niin oikeastaan. Tällä hetkellä katsomot pullittelevat. On hienoa nähdä, että tänne on myös saapunut pussilattillinen paneja. Jari Komulainen voittaa Hutun keiton ja valitsee tuttuun tapaan joukkueellensa aloittavana ulkovuoron. Kyllä tässä on nyt ilmassa aistittavissa ihan ehdotonta isoa ja suurta latausta. Tämä on todella suuri ottelu. On kyllä yleisö saanut koko rahan edestä täällä nauttia huippupesäpallosta. Ei voi muuta sanoa kuin, että hattua nostaa.